Alpo. Hei hei. Edelleen jatketaan pystyasennossa. Meillä on liike numero 17. Ja se on semmoinen kuin potku vakaraa. Niin, että itse potkaisee itseään vakaraa. Ja pidetään ensin tästä selkänojasta kiinni ja lähdetään viemään jalkaa tuonne kantapäätä vakaraan. Tämä on myöskin ihan hyvä lämmittelyliikkeenä. Ja tämä liike harjoittaa taas lonkan ja lantion lihaksia. Vahvat lihakset tukevoittavat seisomista ja helpottavat kävelyä. Tässä tulee tämä painonsiirto. Paino siirtyy jalalta toiselle. Ja tosiaan kantapäätä yritetään viedä mahdollisimman lähelle. Sitten jos tuntuu siltä, niin tämän liikkeen voisi myöskin tehdä ilman tukea. Nyt on syötä vielä vähän tätä kiinni. Ja näitäkin voi sitten tehdä semmoinen parikymmentä ainakin. Ja sitten voi toistaa näitä liikkeitä vaikka useamman kerran päivässä, kun sit on liikkeen avulla tuttu. No niin, meneekö koko ajan paremmin? Ne ristyy vähän lihakset. Asetin aika paljon huomattaa. Ja sitten lantiolevyinen asento ja päätetään jälleen hyvään ryhtiin. Hyvä alkaa.